siellä. Niin menne. Tässä, kapteeni Tunkki. Minähän tässä. Kuinka sujuu? Kaikki kunnossa, kapteeni. No, siellä on hyvä. Kapteeni. Niin? Tämä on todella hieno alus. Moottori on ensiluokkainen. Sille ei käy melkein sääliksi. Niillä ei ole mitään mahdollisuuksia. Niinhän se on. Maltan tuskin odottaa huomista. Samoin. Suokaa anteeksi, minulla on vielä töitä. Tulen aamulla niin aikaisin kuin voin. Siis huomiseen. Herra Parmesan, eikö meidän pitäisi kohta olla perillä? Melkein. Minä en kyllä oikein usko koko juttua. Mitä? En usko, että joku saharausku pystyy halkaisemaan sellaisen superhienon laivan kahtia noin vain. Tarkoitatko, että tuhlaamme aikaamme? Emme tuhlaa. Jarkko ja Kerpo ovat ammattilaisia ja osaavat työnsä. Niin, minä kyllä uskon, mitä sinä sanot. Uskatte viimeistään, kun näette, ystäväni. Yksi juttu huolestaa minua vielä. Sinä huolehdit aina. Entä jos se Kirppu ei suostukaan auttamaan meitä tässä asiassa? Hän on kyllä aika äksyluonteeltaan. Jos minä puhun hänelle. Ei minä puhu, koska minä tunnen hänet. Hyvä, minä luotan sinuun täysin. Hienoa, pysäytetään menee sitten, kun minä käsken. Rakentakaa laivani valmiiksi niin pian kuin pystytte, parhain professori Hannibal. Tee tietenkin parhaani, pormestari. Voi hyvänen aina. Maailman sillivenet ovat kohta minun hallinnassani. Sen voin hyvin kuvitella. Olet kyllä täysin väärässä, jos kuvittelet, että minä jään pormestariksi. Näin pienen kaupunkiin. Mitä sinun nyt on iskenyt? Minusta tulee niin rikas, että et osaa kuvitellakaan. Minäkin rakastan mammonaa. Mitä pikemmin Hannibal saa sen aluksen valmiiksi, sitä nopeammin minä vaurastun ja vaurastun. Pian olen maailman rikkain. Voi, miten ihastuttavaa, rakas. Minä saan kaikki maailman kalat käsiin. Ja silloin voi määrätä kalan hinnan niin korkeaksi kuin haluat. Minusta tulee sanoin kuvaamattoman rikas, joten en tietenkään voi jäädä pormestaroimaan tätä kaavailulaa. Eikä minun tarvitsekaan. Otatko sitten viran suurkaupungista? Ei tule kuulokaan. Aiotko ehkä ministeriksi? En. Rikkaan ei suinkaan tarvitse itse politikoida. Vauras mies käskee ministereitäkin. Oletko sinä nyt aivan vakavissasi, rakkaani? Totta kai. Ihana. Laivan on siis valmistuttava mahdollisimman pian. No niin, meillä ollaan. Missäs saharauskut ovat? Pohjassa on suuri kivi, joka vuonna ystäväni yleensä viihtyvät. Meidän on kai paras etsiä heidät. Tämä voi viedä vähän aikaa, mutta kai te odotatte tässä, kunnes minä tulen takaisin. Tietenkin, pidä varasi. Joo, vain näkeviin. Tarmokas kaveri tuo.
Tulehan avaamaan ovi. Tervetuloa majakaani, kapteeni Tunkki. En kai minä häiritse. Ette toki, meri on tänä iltana vähän levoton, mutta onneksi kaikki laivat ovat satamassa. Jaa, pääsemmeköhän aamulla laikaan vesille? Kyllä varmasti aallokko asettuu aamuun mennessä. Olen kuullut, että teillä onkin nyt komennossanne aivan maan mainio alus. Se on suuremmoinen. Olen aina unelmoinut sellaisesta laivasta. Hassua, ette kuulosta lainkaan tyytyväiseltä. Olenhan minä tyytyväinen, mutta minua hermostuttaa. Siksi tulikin keskustelemaan sinun kanssasi. Minusta tuntuu, että tarvitsen jonkun, jolle voin uskoutua. Te olette aina tervetullut. Haluatteko maitonne hunajalla vai rommilla maustettuna? Kiitos, hunaja maito kyllä maistuisi. Kapteeni, kertokaahan nyt, mikä mieltäne oikeastaan painaa. Teillä taitaa olla jokin paha ongelma. En takaa, että voin auttaa teitä, mutta kertominen helpottaa aina. Minä lupaan yrittää olla luottamuksenne arvoinen. Kuten jo sanoinkin, olen iloinen komentooni saamastani aluksesta. Minusta kuitenkin tuntuu, että laivamme saattaa aiheuttaa joillekin ihmisille hyvinkin pahoja vaikeuksia. Millaisia vaikeuksia? Oh, kiitoksia. Laiva on todella hieno. Moista kalastusalusta ei koskaan ole nähty näillä vesillä. Niin olen kuullut. Muille kalastajille jää tuskin mitään pyydettävää, kun me lähdemme kalastusretkelle. Ala ei tosiaankaan riitä loputtomasti ja teidän aluksenne vaarantaa siis muiden kalastajien elanoa. Olen huolissani, enkä saa asiaa mielestäni. Se on tosiaankin ongelma, eikä teidän kieltäytymisenne kapteenin virasta ratkaise mitään. Joku muu suostuu kuitenkin varmasti komentamaan alusta. Niinhän se on. Teillä on sydän paikallaan, kapteeni, mutta tiedättekö, ketkä ovat todellisissa vaikeuksissa? Häh? Kerro ihmeessä, minä haluan tietää. Silli tietenkin. Kalathan ne vasta vaikeuksissa ovat. Niitähän teidän kaikkien on määrä pyytää. Niin.